Mitä? 26. 26. Mikä on 26? 26. No mitä se tarkoittaa 26? Sä oot väärässä, mut mä en tiedä mitä se tarkoittaa. Minä sanon, että se on 2-0. Mä en tiedä mitä se tarkoittaa, mutta mä en kerro teille. Mistä päin te ootte? Jämsästä. Te ootte tullut Jämsästä tänne? Joo! Siis mä en esiintynyt Jyväskylässäkin kyllä. Te ootte lähtenyt jo viikko sitten ajamaan tänne. 26. Se on se nopeusrajoitus, mikä teidän autossa on. Enemmähän se menee, minä tiedän. Mä en tyhmä ole. Tää oikeesti tää on niin mahtavaa. Tiedätkö, mä tykkäsin sitä, että koko tauon ajan odottanut silleen, mitä meidän pitää huutaa. Se on 26. Se on 26, ei 20, koska Jämsä kun lähtee edustamaan, niin... Jämsä ei tiedä, mitä se huutaa, mutta se huutaa. Mitä muuta? Kondomi, onko tuttu? Lempääkäkään ei tiedä, se ei. Tytär on silleen, on kuullut sanaa, mutta ei ollut paikalla, kun he tapas. Mua ei pitänyt aloittaa keikkaa näin, mutta... Se on muuten hauska, kun jokaisen keikan jälkeen tulee aina yksi keski-ikäinen mies. Aina tulee esille, että joo, että ihan kivasti heitit läppää tuossa yleisön kanssa, mutta... Eiks niin, että tää kaikki on aina ennalta sovittu? On. Tiedättekö, me ollaan Jämsän kanssa se kierretty ympäri Suomea. Mä mokasin, mun piti huutaa 26, mä heitin 2-0 ja oli silleen, ei se mokas tämän kerran. Ja... Lempärä, hyvin vaihdetta tarinaa. Viimeksi oli äiti ja tytär toisinpäin, mutta... Turvallisuusmies ei naura, muut nauraa, hän ei naura. Mä myös tiedän, että sä oot turvallisuusalan oikea asiantuntija, koska sä oot lähimpänä ovea. Poistumisväylä, ei baaritiskiä, vaan poistumisväylä. Ketkä lähimpänä baaritiski? Jämsä. Ei yllätä. Takaisin asiaan. Tiedätkö, se on vaan vähän itäisessä Keski-Suomesta ja Jämsä on tuttu paikka ja niin poispäin. Ollut himosfestareilla ja tota. Se on jännä juttu, mun nuoruus on itse asiassa semmoista Keski-Suomesta. Mä en oikein löytänyt ikinä tyttöystävää. Mulla on aina tosi ongelmia, kun muodostaa parisuhdetta tai päästä treffeille. Ja kun mä avaruun tästä mun nuoremmille koomikko-kollegoit, että en oikein nuorena joutunut seuraamaan, niin miksi te mennyt Tinderiin? Mä sanoin, kun semmoista ei ollut silloin. Plus Suolahdessa se oli niin pieni kaupunki, että se ei paljon auta, vaikka se on ollut Tinder. Niin kuin ainoa vaihtoehto on sinun oma serkku, tiedät. Se ei auta, että sulla on joku teknologia siinä välissä. Se ei niin kuin muuta tilannetta mihinkään. Että kaikki tuntee jo kaikki silleen. Mites tätä kautta? Ei. Ja samaan mä muutin Tampereen opiskelemaan tuonne TTYlle, Tampereen tekniseen yliopistoon. Ja sama juttu on jo, mulla oli tosi vaikea tehdä. Ja tietenkin, kun mä oon kuitenkin tietotekniikan diplomi-insinööri, mitä insinööri tekee, kun joku ongelma alkaa lukea oppaita? Mä ajattelin, että tähänkin pakko löytyy opas. Miten nainen, niin kuin, miten sitä pitää hurmata, miten naista lähestytään, miten nainen isketään. Mä lukee oppaita, eli kosmopolitania. Ei muusta tiedä, mä ajattelin, kosmopolitan naiset kertoo, miten naisia isketään. Mun täytyy muuten nyt sanoa naiset, että teidän ohjeet siitä, miten teitä pitäisi iskeä, on aivan paskoja. Minä sieltä minkä takia, ne on niin ylimalkaisia. Koska mä otin kosmopoliitan, että aina seuraa, miten minä isken naisen, voitko kertoa kosmopoliitan? Totta kai minä kerron mahtavaa kosmopoliitan, mikä on sinun eka ohjesi. Ja eka ohje, mikä kosmopoliitan oli, että miten isket naiset, oli silleen, ole oma itsesi. Jos toi toimis, mä en lukisi tätä opasta. Yritin 25 vuotta, olisiko muuta. Mikä on kosmopoliitan ohjesi? Haluatko miljonääriksi? Kyllä tahdon. Oletko miljonääri? En oo. Voi. Mä sanoin, tuo ei onnistu, toki on muuta. Sitten seuraava ohja oli se, ole läsnä. Mitä toi nyt tarkoittaa? Meneekö me niinku tanssilattia vielä baarissa vielä enemmän sieltä? Minä olen nyt läsnä. Mitä sä oikein teet? Minä nyt keskityn, olen läsnä. Minusta tuntuu, että portsarit on kohta läsnä. Niin minustakin tuntuu, että kaksi muutakin henkilöä on läsnä. Nyt minä olen vähemmän läsnä. Mut sit mä löysin semmosen kirjan ihan sattumalta kuin Pelimiehen opaskirja. Kyllä.
Vähvettä vähän kertoo, mutta se oli kyllä niin kuin, se oli niin kuin insinöörien kirjoittama opas insinöörille, miten naista pitää lähestyä. No ei mahtava kirja tietä, kun se oli ekata. Ensinnäkin, älä missään nimessä omaa itsesi, vaan nimenomaan. Meitsi on nyt samalla linjoilla. Tarkkoja asteita, tarkkoja kulmia, ei mitään ylimalkaista vai tarkkaa. Esimerkiksi eka ohje oli se, kun kävelet yökerhoon sisään, niin muista aina ottaa 0,5 metrin askel. Se kommunikoi vahvuutta ja hyvää genetiikkaa. Ja mä mietin, että askeleistahan se on ollut kiinni. 172 kaljuu. Puheenvika. Naiset on siitä, mikä tuo ET on? Eiku hetkinen! Sehän ottaa 0,5 metrin askeleen. Ja seuraava ohje oli tämä näin. Kun alat puhumaan naisille, niin muista aina ottaa ylävartalosta 45 asteen kulma. Ja mä tiedän, että mietitte, miten niin 45 asteen kulma. Kuulkaas, se on nerokasta. Mä selitän minkä takia. Kävelette naisen luo, laitte kääntymään siitä. Hei, mites menee? Jos on se, painuppa helvetti, sä oot sillä. No niinhän minä olin menossa viikko pois. Ei poikkee. Tossa käydään, tonne mennään. 0,5 metri askel, kaikki on ok. Mut jos sä innostut siitä, all right, ehkä sittenkin. Mistä mä alan käymään 3 kertaa viikossa, koska jos mä johonkin alan sitoutumaan, mä sitoudun siihen täysin. 3 kertaa viikossa menin ulos kirjan kanssa opettelemaan, miten naista pitäisi lähestyä. Ja mä tiedän, että se alku oli vähän omituista. Tanssilattila kirjan kanssa. Hyvä meininki. Siis tuli vielä englanniksi, että se vähän aiheutti ongelmia sieltä. Hei, mikä sinun nimi on? Minä Liisa, ootas hetki. Täältä ei löydy sellaista, olisiko joku englanninkielinen nimi? Elisabeth, ootko? Sitten mä olen käymään 3 kertaa viikossa ulkona ja harjoittelen. Ja siinä kirjassa sanottiin, että jos nainen tekee näin, niin sinun kannattaa tehdä näin. Ja sitten nainen reagoi siihen näin tai näin, niin sitten sinun kannattaa tehdä siihen näin, näin, näin. Ja se oikeasti toimi. Se oli tosi omituista. Kun sitten mä olen käymään ulkona, se kirja sanoi, että lähesty täyleen, mä lähestyn just. Ja sitten nainen reagoi, että sä oot oikein kiva. Ja tuohon niin tein niin kirjataan, että pitäisikö mennä treffeille. Ja sitten treffeille, pitäisikö mennä jatkoon. Ja totko näin, jatkoon, pitäisikö mennä tänne makuuhuoneeseen. Mä olisin, odotas hetki. Mä en ole ikinä päässyt näin pitkälle. Mä en tykkää myöskään lukea ennakkoa tätä kirjaa. Mä en tykkää spoilereista. Olisiko tää leffana parempi, en tiedä. Ehkä. Se toimii vähän liian hyvin. Koska 7 vuotta sitten mä tapasin mahtavan kauniin ihmisen ja tein just mun kirja sanoi. Hän reagoi just niin kirja sanottiin ja mä tein just niin oikeat jutut, että mentiin treffeille. Mä tein just niin oikeat jutut ja muutettiin yhteen. Mä tein just oikeat jutut ja mä oon 7 vuotta yhdessä. Hän on puhunut naimisiin menosta ja lapsista. Ja mä oon aivan kusessa. Koska se kirja loppui nyt kesken. Mulla on aavistustakaan, mitä minä jatkan tästä näin enää. Ei siinä ajateltu näin pitkään, tietäkö. Sitten mun tyttöystä oli että ei sä oo enää yhtään omaa itsesi. Mä hauska huomio, tommonen hauska tarina tommonen. On semmonen kirja tavallaan, en oo yhtään ollut omaa itseni koko 7 vuoteen. Naurattakaa, kun sä näyttää joskus myöhemmin DVD:ltä. Mä ihan paniikissa, miten mä tästä pärjään, miten mä teen mun elämällä, onks tää nyt kaikki murkin, parisuhteet menee mun elämään kaikki. Niin sit se kirjailija teki jatko-osan. The truth, totuus, sen nimen kirja. Mä tilaan sen postiin, mä sit, mahtavaa, tämä pelastaa minut, tämä pelastaa minun suhteen, mahtavaa, se kirja tulee. Avaan sen, mä sit, oi kirja, sinä pelastaa minut, kirja, mahtavaa. Ja ensimmäinen asia, mitä siinä kirjassa sanottiin, ja tää on täysin, voitte itse tarkistaa sitä kirjasta. Ensimmäinen oli silleen, tämä kirjoittaja kirjoittaa. Mitä minä olen oppinut elämästä, on se. Että se ensimmäinen kirja oli erittäin suuri virhe. Ja jos haluaa hyvän parisuhteen, niin pitää vaan olla oma itsensä. Tämä on se tässä vaiheessa, kun sä rupeat muuttamaan sun mielipidettä. Jotkut on sitoutunut tähän projektiin 7 vuotta ja yhtäkkiä on oma itsensä. No ei se nyt enää onnistu. Niin kun mun vaikea olla itse, mutta se on nyt niin suhteessa avoin ja haavoittuvainen kertoa, miltä musta tuntuu, kun mä en tykkää ihmisistä oikeesti. Niin mä tykkään ihmisistä, mä tykkään vuorovaikutuksesta, mä tykkään enemmän tietokoneista.
Koska tietokoneet antaa selkeitä virheilmoituksia. Jos joku ongelma tulee, error tämä näin, pitäisikö tehdä näin, homma toimimaan siihen, kiitos tietokone. Minäpä harkitsen. Mutta ihmisten kanssa enemmän sille. Mä siellä, sori, nyt en ymmärrä, mä en puhu kieltä. No. No tavallaan sä jatkoit sitä samaa kieltä, mitä minä en puhu, mä en niinku ymmärrä vieläkään. Hei, jos sä sitä itse tajua, niin turha rupeat tässä selittämään. Ja mä oon siinä aina, että toi olisi maailman huonoin virheilmoitus tietokoneessa. Ootte toimistolla, teette Excelia hommia Windows ja yhtäkkiä Windows on silleen. Anteeks, mitä? Ei kun ihan oikeesti, mikä tässä virheen? Hei, jos et sä tajuu, niin mä meen horrostilaan, moikka! Joten mä en tiedä paljon suhteessa, sen takia mä yritin kysyä mikään pitkän suhteen salaisuus, koska mä en tiedä. Joo, mä tiedän sen suhteesta, että jos haluaa hyvän suhteen tai kestävän suhteen, niin mitä mä oon oppinut on se, että unen määrän pitää olla kummallakin sama. Joko yhtä vähän tai yhtä paljon, mutta sama. Koska jos toinen nukkuu koko ajan vähän enemmän, niin kyllähän se rupeaa syömään. Tiedätkö, teillä on ollut 3 kuukauden työputki. Tiedättekö, te olette tehnyt, osattu korkeintaan niin kuin 5 tuntia unta yössä ja tiedättekö, te, niin kuin, kun te herätte, teillä on 16 herätyskelloa ja kaikissa on 13 torkkua ja aina kun te saatte nukkua pidempään, te heräätte siellä, onko minä myöhässä, onko minä myöhässä, eikö minä saakin nukkua ja sitten myöhästyttä. Tiedätkö, että teidän herätyskello soit niin eka tosi, mitä te teette elämässä, otatte 2 kofeiinitablettia ja lyötte ne luomia alle. Kävelette keittiöön, missä automaattinen kahvi, otatte sen, että saman tien ittene päähän sillä kahvikupilla sieltä. Toinen kahvi, saatte muutama espresso, kävelette teidän kädet tärisee, että ihan ponikasta, että tämä on kestänyt jo 1,5 vuotta, mä en tiedä mitä mä teen mun elämällä. Ja samaan aikaan katsotte ulos parvekkeen, niin siellä teidän puolisonne tekemässä aurinkotervehdystä. Elämään ihanaa. Heräsin 2 tuntia sitten ennen herätyskelloa linnun lauluun. Tein joogaa, tein sen aamupalan, söin, ja nyt kun sinä menet töihin, minä menen nukkumaan. Pusi, pusi, hali, hali. Niin siinä vaiheessa teidän liskoaivot rupee kuiskailemaan. Tulee vaan semmonen pieni viesti silleen. Tapa se. Sinä tapat kohta jonkun. Mikset aloittaisi hänestä? Hän on ärsyttävä ja tarpeeksi lähellä. Ette te tietenkään ketään tapa. Te tiedätte, että olette väsyneitä hyvään suunnitelmaan. Tämä on muuten mahtava juttu. Mä tykkään kertoa tätä, minkä takia tämä jakaa ihmiset 2 osaan. Osa nauraa, mutta sitten on sellaisia nuoria pariskuntia. Yksi nuori pariskunta. Oli mahtava. Mä kerron tätä tarinaa. Ne oli se, ei. Minä en voisi koskaan ajatella mitään tuollaista sinusta. Sinun onnesi on minunkin onneni. Se, että sinä nukut, on vähän niin kuin minäkin nukkuisin. Ja samaan aikaan tulen pari vanhempaa pariskunkaa tilaisella. Mulla on luusahan odottamassa 3 kuukautta auton takapenkissä. Ihan vaan oikeeta hetkeä. Ja sitten on se yksi ihminen, joka nauraa vähän liian kovaa tässä vaiheessa. Se yksi psykopaatti sillä, haha, nythän tämä alkoi menemään hyvää suuntaan. Sieltä se löytyy. Jämsän vierestä. Mä tajusin siinä vaiheessa, että no itse asiassa sanotaan näin. Mun ongelma, minkä takia musta tuntuu, että mä en ikinä uskaltanut luoda ihmissuhteita tai uskaltanut oikeastaan lähestyä. Mikä se ongelma on? Mä oon puhevika. Jos mä innostun tai kiivastun tai suutun, mun älyään silleen haa. Ja mä tiedän sen itse, koska mä ekalla puoliskolla puolet porukasta katsoisin, että tajuuko hän, että haa. Tietääks hän itse, että haa. Että onhan se mennyt 37 vuotta tajuamatta, että haa. Mutta mä tosiaan on tällainen ja sen takia mä oon pelottaa myös sinkkuuntua. Koska mä oon aika huono filtaleemaan. Miettikää nyt, jos mä tulisin tänä iltana teille, hei, lähdetäänkö jatkoa?
Niin kuin, se on vaan silleen, yks tää ETB:lle halal lihaa, mitä täällä tapahtuu? Ja mitä täällä tapahtuu? Halal. Toinen ongelma on se, että tota, niin, on puhevika, niin sua ei vaan oteta ikinä tosissaan missään väkivaltaa vaativassa tilanteessa. Tiedätkö, en mä voi tulla uhoamaan teille. En mä voida mennä jämsä yöhön. Ei voida mennä. Miettikää, jos minä olen noitten kanssa jossain, mä tuun pimeällä kadulla vastaan ja ei ole ryöstä, mä sanon, hei raattaja! Niin te ootte sekä ihan oikeesti, mitä täällä tapahtuu? Missä se piilokamera? Onko tää posse? Onko tämä posse? Ja sen takia mut ohitetaan jokaisessa nakkikioskin jonossa. Aina. Musta erityisesti yhden hyvän oli tota niin... Helmikuun eka viikonloppu, tipaton tammikuu ohi, kaikki on ulkona. Mä oon jonottanut 1.5 tuntia nakkikioskin jonossa. Ja mun eteen, just kun mä oon päässyt tilaamaan, yksi tyyppi vaan kilaa mun eteen. Ja siinä on se, mulla menee hermo. Ja mä oon silleen... Ja siinä vaiheessa mä tajuan heti, mä en tehnyt virheen, koska jos mun joudun uhoamaan tyypille niin, että mä menen ite varpailemaan. Niin hän oli liian iso siinä vaiheessa minulle. Ja tää tyyppi vaan kääntyi silleen, mikäs meillä täällä on? Mikä täällä on? Ja sitten sama kuin hän meni alaspäin, mäkin rupesin mennä alaspäin. Koko ajan väheni aggressia. Ja samaan aikaan jopa ympärillä tuli ihmisiä siihen. Ja yksi tyyppi alkoi vaan taputtaa mua päähän. Ja oli siihen, kattokaa! Uniikilla on huono päivä! Se pitää viedä nukkumaan! Ja tämä mun puhevika on siis biologinen. Nämä on kaksi syytä teillä, ketkä puhutte hyvin, niin kun kieli tekee ällän, niin tämän kieli on siihen... hoidettu. Mun kieli on laiska. Se on vähän niin kuin kaupungin työntekijä. Se on silleen, menkää ilman minua. Ei minua tarvita tästä. Hyviä menen tähänkin mennessä. Minä tuun joskus, kun minua kiinnostaa. Ja toinen syy on se, että mun kielen väli täällä on erittäin tiukka. Eli kun mä yritän sanoa älä, niin mun leuka lähtee mukaan. Joten kun mä puhun, niin mä koko ajan jännitän koko ajan mun leukoja. Pitkin päivän. Ja öisin mä narskutan mun hampaita. Koska mun suu yrittää sanoa kaikki äylät. Mitä minä päivän aikana epäonnistuin. Niin oikein ja uudestaan. Ja mä oon todella huonoa uniseuraa. Mä oon viimeisen kuukauden aikana kahdesti herännyt siihen, kun mun avopuoliso on tyynyn kanssa mun päällä. Ai, sinä heräsitkin. Näit varmaan paine, josta tulin vaan pöyhimään tyynyä, että on kaikki hyviä. Onhan sulla henkivakuutus kunnossa, koska mä en ole nukkunut vuoteen. Mutta ehkä se jouka tai joku vaikutti mun siihen, että mä ajattelin, että en mä voi jatkaa elämässä näin. Tiiä? En mä voi olla halaa. Tai kun mä tein stand-upia, mä pystyin olemaan. Koska mä pystyin harjoittelemaan, jos tuli joku moka, mä pystyin harjoittelemaan ja tehdä sen uudestaan. Mutta sitten mä oon kannustamaan pikkuhiljaa TV-hommia, TV-esiintymisiä. Ja siellä ei harjoittele siinä, tossa on käsikirjoitus, tossa on kamera, anna mennä. Ja mä oon silleen, haloo? Mä ajattelin, että jotkut täytyy muuttua. Ja mä oon käynyt puheterapiassa. Kyllä, mä 5.5 vuotta käynyt puheterapiassa. 5.5 vuotta puheterapiassa. Ja just mietit, että hetkinen, mistä löytyy suomalaisille, niin kuin aikuisille ohjattua puheterapiaa? Niin vastaus on, että ei mistään. Vai kaikki terapia on suunnattu pelkästään lapsille, ja mistä minä tiedän tämä on se, että viimeisen 1.5 vuoden aikana korkein tuoli, missä minä olen istunut, on 15 senttiä. Ja pari kertaa on semmoinen pieni kumipallo. Ja vain kertoo, kun 37-vuotiaana istuu semmoisen pienen kumipallon päällä ja tekee kieliharjoituksia peli edessä. Niin sitä miettii elämänsä valintoja. Jos mä aloitin 11 vuotta sitä stand-upia, mä kirjoitin mun päiväkirjat. Musta tulee stand-up-komikko, tiedät, se on niinku rockia, viinaa ja naisia. 11 vuotta myöhemmin. Ei mennyt ihan niinku ajattelemaan. Ja samaan aikaan keski-ikäinen nainen opettaa minulle, miten kieltä pitäisi käyttää.
Mikä toki oli myös kirjoitettu siihen päiväkirjaan, minä sitä väitän. Mutta että se maksaa 70 ja tapahtuu kumipallon päällä, niin sitä en odottanut kyllä. Ja hän on mahtava terapeutti. Hän on mahtava terapeutti, kun hänen kaikki muut asiakkaan ovat lapsia. Niin hän ei vaihda sitä niin kuin automaattisesti hänen selkärankasta ole sama puhetta päähän, että no miten meillä tänään menee? Meillä menee helvetin. Osaatko sinä kouru? Minä apetun kaukaa. Minä apetun kaukaa. Jos osaat sikari, niin saat tikkari. Minä olen polttanut sikari riittääkseen. Mut nyt mä oon oppinut yhden asian. 1,5 vuotta. Yhden asian. Ja se on valas. Tiedättekö mikä on valas? Valas on se, kun kielellä tehdään näin. Ja kyllä, minä tuun tekemään tätä ympäri Suomea, koska tämän oppiminen maksoi 1500 euroa. Ja minä haluan sen verovähennyksen, se on aivan varma homma. Ehkä jos mä eroan, niin en mä mitään kata Tom Cruiseen mitään Tinderiin, vaan tavaa videoasiaa. Kato mitä opin 1,5 vuodesta, mieti mitä oppia sinun kanssasi kuukaudessa. Ja sä oot hyväksyä itsensä, hei tämmönen mä oon. Mä oon lyhyt, väliä vähän halalala, asiat paranee. Mä ajattelin, että ehkä positiivista on se, että mä tiedän, musta ei tule ikinä niinku puhumisen mallioppilas. Mutta ainakin musta voi tulla paras varoittava esimerkki. Ja mun jälkeen aina niin samaan terapiaan tulee semmonen 7-vuotias poika isänsä kanssa. Ja sillä pojalla on tosi vähän R-vika. Sellainen vihainen R. Ja se haluaisi olla se terapiassa, kun se kiroilee tosi paljon. Perkele! En halua, perkele! Ja välillä mä kuulen oven takaa, kun se karkaa isältä ja kuvaa semmonen. Perkele! Ja yksi päivä mä kuulen, mä teen omia harjoitteita. Ja mä kuulen, että tää sama poika tulee isänsä kanssa. Ja on tosi turhautunut. On tosi turhautunut. Se ei halua niinku jatkaa sitä terapiaa. Mä kuulen se keskustelun se, että iskä, mä en jaksa enää harjoitella. Tämä R riittää minulle kyllä. Minua ei kiinnosta enää. Ja mä olin siinä vaiheessa, että ei. Mä en anna hänelle tapahtua tuota. Mä en anna hänen luovuttaa. Joten mitä mä teen? Mä kiitän mun terapeuttia hiljaa, että kiitos. Sen jälkeen mä poistun ovesta, avaan oven ja huudan kovaa ääneen. Kiitoksia rouva terapeutti! Kiitos paljon! Joka jälkeen tää pikku poika näkee minut. Katsoo isänsä, katsoo minun, näkee niinku uniikin ja speden omituisen yhdistelmän. Katsoo isänsä, että iskä, minä lupaan harjoitella, minä en luovuta. Ja samaan aikaan mun pakko mennä se luo silleen, mut muista, että komea mies ei ärää kaipaa. Tähän loppuun ensinnäkin haluan kiittää teitä, että olette olleet aivan mahtava yleisö. Ihan oikeasti niin kuin. Mä vaihdan tämän show nimeksi 26. Ihan vaan tällä perusteella. Että. Siis kaikki kysyy, mä menen radiohaastatteluun. Mistä tää nimi tulee? En mä tiedä, kysy Jämsältä. Ja sit, Jämsä, mistä te? Ei me tiedetä. Keksittiin semmonen. Mä myös tajunnut, että mä en välttämättä tule ikinä etenemään tätä pidemmältä ja jotain pitäisi tehdä rahatilanteelle. Mä haluan nyt kysyä teiltä, että onko teistä kukaan samanlainen kuin minä? Että kävelette kauppakeskuksessa ja näette 2 vartijaa ja niillä on salkku. Niin kuinka moni teistä niin kuin minä ja ajattelee, että tekisi mieli ryöstää toi salkku? Käsi ylös. Hyvä, koska mulla on suunnitelma, mä tarviin 4 ihmistä tähän. Mahtavaa. Sieltä nosti joku käsi ylös. Mikä herran nimi? Matti. Matti, mahtavaa. Ja niin Matti, täytyy kysyä nytten. Kuinka iso olet? 181. 181. Ja mikä painopituus, mikä? Joku 115 kiloa.
Hän kuulostaa siltä, että hän vaan niin kuin tietää, mitä ihmisille pitää tehdä. Mikä sun pituus on? 115 kiloa. Selvä. Matti kuulostaa hyvältä tyypiltä. Mikä sun nimi on? Mirva. Mirva, mahtavaa. Mikä Mirva? Mikä asiantuntija sä olet? Mä oon manageri. Sä oot manageri? Joo. Mahtavaa. Mitä sä oot manageroinut? IT-tä. Eli sä oot IT-manageri? Joo. Joo. Mahtavaa. Mikä on viimeisin asia, mitä sä oot IT-manageroinut? Excelin. Hyvä. Me tarvitaan suunnitelmaista aikataulua, se on tärkeä rooli. Mahtavaa. Mikä sun nimi on? Hannu. Hannu. Minkä olet asiantuntija Hannua? Käsien heiluttelija. Mikä? Kuka ei pystynyt tässä vaiheessa olemaan hiljaa? Oletko joku Hannun kaveri siis? Ei se ole. Ei se ole. Ainakaan enää. Mikä Hannu sen käsiä heiduttaa? Mitä se tarkoittaa? IT-alalla projektipäällikkö. Okei. Okay. Nyt käsi ylös kaikki IT-alalla olevat, koska en mä voi ottaa teitä kaikkia mukaan tässä. Tästä tulee huono rikollisliika, tietäkö sieltä? Laitetaan sitten sähköposti ja doodleen, milloin tavataan. Matti on sille 151 kiloa! Keskittykää nyt saatanaan! Miten kukaan voi ryöstää yhtään mitään, kun täällä vaan nörttejä mukana ja jämsää jäämässä kotiin? Mitä me missattiin? Mitä me missattiin? Mahtava. Sä näytät hyvältä tyypillä. Mikä sun nimi on? Olli. Olli. Mitä Olli tekee elämällään? Teollisuushommia. Teollisuushommia. Mitä se tarkoittaa? Koneiden kanssa. Koneiden kanssa. Mahtava. Mikä on viimeisen kone, missä minkä kanssa olet tekemisissä? Koneen vaan. Sä et nyt vakuuta hirveen ammattimaiselta miehen tässä. Minä korjaan koneita, okei. Okay. Voitko korjata ton? Joo, voin. Tämä on mun lempikone. Tämä on auto. Niin, jotkut kutsuu sitä autoksi. Minä kutsun sitä koneeksi. Mikäs toi on? No se on toinen kone. Eikö se ole kaivinkone? No niin, minähän sanoin kone. Sitä puuttuu vaan se kaivin, mutta sen voi tietenkin päätäkää tuosta kaivimesta, että Kauks sä oot näitä hommia tehnyt? 20 vuotta! 2-0! Mahtavaa. Okei. Okay. Ja nyt vielä mä lempäilän tytär. Minkälainen asiantuntija sä oot? Turvallisuusala. Täydellistä. Täydellistä. Mitä sä oot tehnyt viimeksi turvallisuusalalla? Mitä sä teet? Niin kun, tiedät sä kulkureittejä, kameroita? Mitä sä et niinku... Joo. Siis mitä sä... Siis, ootko sinä vakoo kuin minuakin? Minä... Ehkä siis kiinteistöä, missä työskentelet. Ehkä siis kiinteistöä, mistä sinä työskentelet. Mahtavaa. Mikä se? Onhan se ideaparkki? Onhan se ideaparkki? Onhan se, koska se olisi täydellinen iskukohde. Me mennään sinne. Soita myöhemmin. Soita myöhemmin. Ei, me hoidetaan tää nyt. Onko tämä suunnitelma? Otetaan ideaparkki, mennään lempäällä, koska meillä turvallisuusalan asiantuntijoita siellä. Mä olemme kävelemässä. 2 vartijaa kävelee ideaparkin. Ja IT-manageri on kattanut niitä aikataulut Excelissä. Just täsmälleen kello aika tulee. Saman tien tuota. Samaan aikaan meidän konemies ottaa isomman koneen, mitä hän ikinä löytää. Ajaa ideaparkin seinää. Vartijat kääntyy. Mitä täällä tapahtuu? Samaan aikaan Matti. Juoksee vartijoiden ohi ja ne on sille. Mä en tajuu, onks toi pitkä vai painava vai mitä tossa niinku... Ton pituus 151 kiloa, niin mä voin kuvata tommoista tyyppiä. Mitä täällä tapahtuu? Mun pää räjähtää. Ja miksi tossa menee mopoauto ja huudetaan jämsää? Mitä täällä tapahtuu? 266 tuolla päällä jähtää. Samaan aikaan mä juoksen salkuulle ja katsomaan, onko tuo tyyppi epäilyttävä. Ei, sillä on paljaat nilkat. Paitsi että ei oo! Mulla on printattu sille, mulla mä pystyn juoksemaan. Mä otan salkuulle, he vetää. Juoksen, hyppään kyytiin. Saman tien sillä auto odottamassa. Se on meidän toinen IT-mies. Koska hän on menestynyt. Hänellä on Porsche, nopea auto.
Sä oot silleen, tähän mahtuu vaan kaksi ihmistä. Mä silleen, unohdetaan ne muut. Ja me hävitään. Ja teitä naurattaa nyt. Mut kahden viikon päästä tulette Aamulehdestä. Omituinen ryöstö Ideaparkissa. Iso kone. Kuten asiantuntijat kutsuu. Aiheutti hämäyksen. Sisäpiiri ehkä mukana. Omituinen äiti, tytär, isä, yhdistelmä. Lempäälästä ehkä mukana. IT-alan kosto. Excelin pyörittelijät saivat tarpeekseen. Satoja tuhansia viety. Ikinä ei tiedetty, mitä ne tapahtuu. Sitten menee vuosi. Mä tuun uudestaan esiintymään tänne. Te olette paikalla. Mä tuun samoissa vaatteissa, koska mä kävelen mun rahoilla. Kävelen teidän luo ja on silleen. Kuinka moni teistä on vähän niin kuin meikäläinen, kun kävelee pankin ohi? Tulee semmonen fiilis, että tekis mieli ryöstää se. Ja mä oon varma, että sitä puolet on silleen, mä oon mukana. Kiitos, mun nimi oli Tomi Haustala. Kiitos teille kaikille. Olette loistava yleisö. Kiitos. Kiitos Lempäälä. Kiitos IT. Kiitos Jämsä. Kiitos ystävät, kaverit, opiskelutoverit. 2-6! Kiitos, että jos piditte tästä esityksestä, kertokaa eteenpäin. Jos ette pitäneet, niin tänään meni näin. Huomenna saattaa mennä paremmin. Hyvää iltaa kaikille. Moi moi!